Mulla tehtiin siis muutoksia ruokkikseen, niin tässä näkyy itse asiassa mun uusi aamupala. Eli tässä on siis kreikkalaista jogurttia, sitten tässä on marjoja ja sitten maapähkinävoita. Niin tätä mä oon nyt syönyt hetken aikaa. On kyllä superhyvää. Mä voisin vähän höpötellä myöhemmin noista muutoksista, mutta tältä tosiaan näyttää nyt mun aamupala nykyään. Mä ajattelin, että mä voisin tähän videon alkuun heti höpötellä vähän noista muutoksista, mitä mulle on nyt preppiin tehty. Ja pakko mainita tähän alkuun, niin jos mun kulmat näyttää jotenkin epätasaiselta tai muuta, niin mä oon käynyt vahvistaa noin mun microblading kulmat, niin ne saattaa näyttää vähän hassulta. Mä ehkä laitan teidät siihen, niin mulla heilu kädet ja muuta, kun aina kun mä höpötän, niin mä heilutan hirveästi käsiä. Mä oon todella käsillä puhuja. Mutta tosiaan niistä muutoksista, niin ensinnäkin viime videolla mä taisinkin mainita siitä, että joulun aikaan mulla pidettiin siis se pienimuotoinen kevennystreeneistä, eli kävin tekemään pari kovaa treeniä ja sen jouluviikon treenit oli siinä ja sen jälkeen mulla sitten starttasi uusi treeniohjelma, eli mulla oli siis pieniä palautumishaasteita jalkojen osalta varsinkin, niin oikeastaan sen takia sitten tehtiin noita pieniä muutoksia tuohon treeniohjelmaan, että mun jalat siis palautuu, mutta nyt me vaihdettiin sillain, että mulla on 2 jalkatreeniä ja 2 yläkroppatreeniä, ja nyt mulla on sitten toinen viikko menossa tällä treeniohjelmalla ja tällä jaolla, niin tuntuu tosi hyvältä, ja nyt mä kyllä uskon, että mun jalat palautuu paremmin tästä määrästä, että eihän mulla niinku laitettu koko treeniohjelmaa siis aivan uusiksi. Eli tuttuja liikkeitä sieltä löytyy, oikeastaan melkein kaikki varmaan, mutta pikkasen sitten tehtiin modauksia sinne ja oikeastaan se on sitten niinku päällekin helpompaa, että on oikeasti 2 niinku koko jalkatreeniä ja 2 sit koko yläkroppatreeniä, koska aina jalkatreenit vaatii sellaisen erilaisen latautumisen siihen treeniin, niin uskon kyllä, että tämä on paljon parempi ja ainakin tällä hetkellä, siis vaikka aloitinkin NS uudella ohjelmalla, niin tuntuu, että jalatkin on siis palautunut tosi hyvin ja on tuntunut treenit kyllä kivoilta. Ja sittenhän mulle on tehty myös ruokikseen pieniä muutoksia. Tosiaan aamupalan näitte äsken. Eli pikkasen tosiaan tiputeltiin noita kaloreita. Aamupala vaihtui tuohon kreikkalaiseen jogurttisettiin siitä munakkaasta. Ja sitten välipalalta lähti riisikakut pois. Eli ei mitenkään hirveän iso muutosta tehty, mutta pieni muutos. Eli mä oon nytten tällä viikolla aloitin syömään tällä ihan uusimmalla ruokkiksella. Ja eipä nyt tässä mitenkään erityistä nälkää siis edelleenkään ole ollut. Mutta eipä oikeastaan siis muita muutoksia tässä ole tehty. Askelmäärä ja aktiivisuus kaikki on edelleen siis ihan sama. Niin jatketaan näillä, niin katsotaan miten tää tästä etenee. Mutta mä ajattelin nyt sitten kuvailla tän ja huomisen päivän. Mulla ei siis oo mitään sovittuja menoja. Huomenna on vaan treeni, tänään on lepopäivä. Niin katsotaan, miten paljon mä saan nyt tähän matskuun. Mä aika tosi extempore otin vaan tänään aamulla tän kameran käteen ja olin silleen, että no, vois pitkästä aikaa kuvata jotain, vaikka ei nyt mitään ihmeellisiä suunnitelmia ookaan, paitsi treeni. Mä just tulin tosiaan tuolta kaupasta. Kävin siis ihan muutamia juttuja hakemassa. Tukka ihan sekaisin, ei se haittaa. Mutta
mä nyt näytän, mitä mä ostin pikaisesti. Mä nyt kyllä nostan tän sittenkin tähän, niin enemmän tilaa näyttää. Ihan mun sormet on ihan punaiset, siellä oli aika kylmä. Mutta ihan muutama juttu, niin vähän kasvisjuttui, kurkkua ja salaattia, sitten marjoi. Tää on hyvää vadelmamustikkasekoitus. Sitten täällä on ihan siis rahkoja, noita mä syön siis välipalalla. Ja sitten mä otin varastoon lisää tätä kreikkalaista jogurttia. Tää Salakista on aivan sikahyvää. Kaikki varmaan tietää tämän tuotteen. Tätä hypetetään somessa ainakin ihan sikana. Tässä on sikahyvät makrot, niin tää on tosi usein siis loppu, niin tätä on aina pakko vähän hamstraa lisää, kun sitä löytyy. Ja Oskukin on tykästynyt käyttää tätä, niin sen takia meillä menee sitä. Sitten täällä on pari pakettia raijuusta, josta menee iltapuuroon. Sitten tässä pähkinäsuositus. Jos te ette ole maistanut näitä cashew-pähkinöitä, niin nämä maistuu siis aivan erilaisilta kuin semmoset ihan basicit. Nämä on vähän kalliimpia, mutta nämä on siis ihan 100% cashew-pähkinää, mutta nämä on niin kuin, mitä sanotaan, roasted, paahdettuja. Niin nämä on ihan siis sairaan hyviä ja on oikeasti eroa semmosiin halpis cashew-pähkinöihin. Niin näitä menee, mä syön välillä rasvanlähteenä näitä, niin superhyviä. Ja sitten vikajuttu, niin mun lemppari kaurahiutaleita. Nää on best, kun tekee riisinkeittimessä puuroa. Joo, ne menee helposti. Näissä oli vielä tällä, että nämä menee huonon vanhaksi. Vai mä oon sieniä. Ei, kyllä sä myös syönyt sieniä aikaisemmin jo. Mä oon tässä just valmistelemassa mun päivällistä. Mä oon tässä siis kotona vaan oikeastaan chillannut ja levännyt ja ottanut kyllä kaiken ilon irti tästä lepopäivästä. Mutta on käynyt siis pienillä kävelyillä, mun kävelymotolla, että on tietysti saanut aktiivisuuden täyteen ja näin. Mutta muuten aika lailla mä oon vaan oikeastaan ollut, enkä tehnyt mitään hirveän spesiaalia. Mutta voitteko uskoa, siis mä pitkästä aikaa ajattelin siis ihan lämmittää mun ruoan tässä pannulla. Mulla oli siis jäänyt näitä herkkusieniä, kun mä käytin näitä aiemmin siinä ampalamunakkaassa, niin oli jäänyt näitä, niin mä nyt hyödynnän nää tässä ruuassa. Osku käyttää puolet. Niin mä paistan nää pannulla, niin mä ajattelin pitkästä aikaa siis lämmittää myös mun ruoan tässä pannulla. Kaikki, jotka siis tietää mut, niin tietää, että mä en siis koskaan lämmitä mun ruokaa. Mä syön oikeastaan aina kaiken kylmänä. Niin katsotaan, jääkö tästä tapa vai onko tää tämmönen kertajuttu. Mutta herkkusienet on kyllä superhyviä, niin näistä ainakin tulee hyviä. Ja Oskukin tuli vihdoin kotiin. Heti levis sohvalle. Jep. Mutta se on ihan ansaittu. Mä laitan tähän vaan. Joo. Oi no niin, mitä tuoksua. No niin, tässä näkyy mun masterpiece. Ja no, mä en tiedä mitä mä sanon tästä. Tää ei todellakaan näytä houkuttelevalta, I know. Mutta ihan hyvää se on. Mä lisäsin siihen vielä kasvikset ja sitten oliiviöljyä ja suolaa ja sellaista. Kinder Maxi, yksinkertaisesti rakastettava. Tää on siis meidän uusi iltarutiini. Siis me pelataan joka ilta tätä Smart 10. Tää on ihan meidän suosikki. Me ostettiin 4 uutta pakkaa vai 3 hetki sitten. 3 ainakin. Niin tää on kyllä ihan parasta ajanvietettä. Suosittelen kaikille. En mä kyllä osaa näitä. Ihan mulla on taidotonta tällaiseen tajut tänään.
ihanaa, täällä paistaa vieläkin aurinko. Ja täällä on siis aivan ihana sää. Mä just siis kävin tekemään mun päivän treenin. Ja joo, aamulla mä kävin myös kävelyllä ja poseerasin. Mä oon herännyt tänään aika aikaisin. Silleen, että ei olisi tarvinnut herätä niin aikaisin. Heräsin joskus 7 itsestään. Niin mä tulin tossa joskus 10 aikaan jo salille. Niin nyt on päivä hyvin käynnistetty. Mulla oli siis jalkatreeni ja 4 liikettä. Ja kulki kyllä oikeesti ihan kivasti. Mut joo, täällä on onneksi hyvä sää. Ja ei oo niin kylmä, mitä on ollut aiemmin. Niin ihan kiva käppäillä sitten kotiin. Katsokaa, täällä näyttää tältä. Kunnon täydellinen tällainen talvisää. Siis kaikki ne, joilla on pitkä tukka, niin samaistuu tähän, että oikeasti hiusten pesu on niin kuin ärsyttävin asia ikinä. Ja mä oon oikeasti lykännyt tätä siis monta päivää. Niin nyt mä olin ahkera, mä pesin mun tukan, nyt se on freesi, föönattu. Mä en todellakaan jaksa kyllä muotoilla nyt, mutta nyt se on ainakin pesty. Se ei näytä nyt kyllä miltään, koska se on ihan pörrönen ja kaikkea, mutta mulla on oikeesti nyt niin kuuma, että mä en oikeesti jaksa. Mä hoidan sen varmaan illalla tai joskus, mutta nyt se on ainakin pesty, joten hyvä minä. Mulla on tässä seuraavaksi välipala-aika. Mä en ole nyt hirveästi kuvaillut mun kaikkia ruokia, koska näissä ei nyt ole oikeasti ihan hirveästi mitään nähtävää. Mutta nyt mulla olisi siis välipala, mulla on maitorahka, mä sekoitin sinne vähän Funlightia ja sit mä laitan tänne tätä maapähkinävoita. Ja siis kattokaa, saanko mä tänne? Saan. Siis kattokaa miten täydellinen koostumus tässä maapähkinävoissa on. Toi on ihanan tuollaista nestemäistä. Niin tässä aterialla ei tosiaan enää ole niitä riisikakkuja. Niin tää on ehkä vähän surullinen tää ateria, mutta hyvä tää silti on ja tää maapähkinävoi varsinkin. Nami. Ja jotta nyt kukaan ei käsitä väärin tässä, koska mä en ole nyt kuvannut kaikkia mun ruokia, niin mulla kyllä on siis hiilariikin ihan siis hyvin vielä ruokavaliossa. Että mä treenin jälkeen söin just kanaa ja riisiä, sit mulla on vielä toinen kana ja riisi tänään ja sitten illalla on vielä puuroa ja kaikkea niin. Mutta tästä aterialta otettiin ne riisikakut pois. Ja itse asiassa mulla tekee mieli vähän jotain makeeta tähän vielä, koska tämähän ei ole tarpeeksi makeeta. Ja mä en juonut tänään energiajuomaa, vaan aamulla kahvia, niin mä ajattelin, että mä voisin nyt palkita itseni ja ottaa limun. Niin kun mä haluun. Mä katon tän. Tää on mun yksi suosikki. Mä en kestä miten punainen mä oon vieläkin. Mun päivän spotti on oikeastaan ollut nytten loppupäivän tässä sohvalla. Mä oon siis kattonut YouTubesta siis kaikkien vanhoja tollasia kisapreppivideoita. Mä jotenkin nyt on tykästynyt katsoa niitä ihan sikana. Niistä saa motivaatioa, pystyy samaistumaan niihin fiiliksiin ja muutenkin niistä saa hyvän fiiliksen. Niin on nytten tykästynyt katsoa niitä. Niin tässä on mukavasti vierähtänyt aikaa ja odottelen, että Osku tulee kotiin. Se on vielä salilla. Menee varmaan joku reilu puoli tuntia vielä. Mutta ei tässä oikeasti hirveästi muuta tapahdu. Mutta tällaista mun arki tällä hetkellä on, varsinkin kun mä oon kisaprepillä. Mä haluan laittaa kaiken niin kuin panostuksen tähän. Mutta rehellisesti kyllä offillakin mun arki näyttää tältä samalta. Tai mä treenaan, syön, liikun muutenkin, hoidan aktiivisuuden,
palaudun, lepään, nukun ja sit se vaan sama pyörii päivästä, viikosta, kuukaudesta toiseen. Mut rehellisesti en mä oikeesti kaipaa mun arkeen mitään muuta, et sit tietysti kavereita kans näkee, mutta nekin painottuu sitten enemmän viikonlopuille, et kun kaikilla on enemmän aikaa ja näin. Mutta en mä tiedä, en mä kaipaa mun arkeen kyllä hirveästi mitään muuta. Et mun arki on ihanaa just tällaisena ja mä saan tehdä joka päivä asioita, mitkä tekee mut onnelliseksi, niin se on oikeasti tosi tärkeää ja mä oon kiitollinen siitä. Mutta mä laitan nyt seuraavan YouTube-videon varmaan tosta päälle ja jatkan mun fitness-aiheisia videoita. Ja tervetuloa